Moi kaikki, mä oon Tonttu Tahtisilmä. Tänään mä teen videon, missä mä aukaisen mun joululahjapaketit. Ja mä en malta odottaa nyt tän lahjojen aukaisemista, joten nyt repästään ne. Tässä on 2 tällaista pientä pakettia heti ensimmäiseksi. Elikkä siis mä sain tällaista, tällaista outoa, mulla on joskus kotonakin ollut, tai varmaan onkin vielä tällaista kynsilakka-juttua, joten elikkä siinä oli ensimmäinen. Nyt nimien kirjaan merkitään ärsyttävät teipit. Avaikilti ajatelkaas, joulupukki matkaan jo käy. Taas pienet tontut liikkuu. Okei, nyt mä sain tällaista samanlaista, mutta mä oon tämmöstä ihan tavallista pinkkiä. Eikä tää nähtävästi oo mitään tämmöstä glitteriä, mutta oli vähän tämmöstä glitterimaista, mutta tässä on 2, pannaan tonne julkuusen alle. Ja seuraavaksi aukaistaan tällainen paketti. Ihana! Mä sain tämmösen sukan, piparin. Ihana. Seuraava paketti. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god! Slimy, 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 slimy. Oh my god! Siis mä oon ihan slime-hullu. Voin todistaa sen. Ei peluta saa, sopu on paljon mukavampaa. Joulupukki matkaa. Okei, mikäs tää on? Mikä tää on? Joku tämmönen siisti harja. Tosi siisti harja. Okei, mitä nää on niinku? What? Joo. Siis tiedättekö kun on maski ja sitten semmonen missä on myös nenä, tämmönen suoja, niin sitten tämän voi laittaa sinne taakse, että se ei sitten revi hiuksia tai mitään semmoista. Siis ihan törkeä fiksua. Mikä taivas! Ihana! Mä sain tämmösen ihanan paidan. Sitten tämmönen jättimäinen paketti. Oh my god! Siis, oh my god! Siis mä sain tämmösen ihanan Petsitalon. Oh my goodness. Siis oh my god, mä sain tällaisen ihanan slimin tekoon tämmösen oh my god. Siis nääkin on silleen oh my god. Tääkin mun pitää laittaa tänne. Oh my god. Okei, mitäs tää? Siis mä sain niinku tämmösen vesimelonipaidan, en tiedä näyttääkö te, mutta tämmösen vesimelonipaidan, tommosen ja sitten tällaiset yöhousut. Ja sit tässä on jotkut toisenlaiset paidat ja sitten myös jotkut housut. Oh my goodness. Siis mä rakastan yli kaiken
housuja ja nyt mä sain toiset. Se mennään. Okei, mitäs täällä nyt niinku löytyy? Selvä, mikäs tää? Juu! Joo. Siis mä sain tämmösen ihan törkeen... Joo, siis tämmösen ihan törkeen siistiin uimapukuasun. Et kun me mennään Kap Verdelle tossa noin reilu kuukauden päästä, niin mä kuvan siitä ja mä otan tän mukaan. Siis mä sain tämmöset uimaräpylöt, oh my god! Siis mun edelliset räpylöt, ne oli semmoset keltaiset. Ne meni mulle liian pieniksi, niin kiitos pukki. Oi kiitos pukki. Oi, mitäsköhän se pukki tähän pakettiin. Taas jotain paitaa, Tätä mä oon toivonut. Siis mä kävin kerran äitin kanssa kaupassa ja siis mä niin toivon tällaista paitaa. Siis tällaista ihanaa tällaista paitaa. Niinku silleen ihanaa. Mä sain JBL:n kuulokkeet, siis oh my goodness. JBL:n kuulokkeet on aina best. Siis mä rakastan, onks nää minkä kaupan? Nää on siis tällaisia villaisia tällaisia. Okei. Niinku mikä tää luulee olevansa? Eli what? Siis mä sain tämmösen kuusijalkaisen, tämmösen mini kuusijalkaisen, tämmösen hauskan. Siis oh my god. Sitten viimeinen paketti. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänäkään. Haluan nämä housut täältä pois. Kolmannet jumppahousut. Elikkä siis mä sain tällaiset ja sit mä sain tällaiset siistit housut ja sit mulla on myös yhdet semmoset housut, mutta nyt ne ei oo tässä paikan päällä, joten me näemme ensi videossa. Jahas. Ei ollutkaan se paketti, vaan tämä on viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänäkään. En uskalla katsoa. Mikä tää on? Mikä ihme tää on? Häh? Mikä hitsi
on siis mikä? Onks tää niinku tyyli joku muistikortti puhelimeen? Me näemme ensi videossa ja muistattehan tuolta videon alapuolelta tilata kanavan ja panna peukun pystyyn ja mehän näemme ensi videossa. Moikka!